Eli siis mä kävin ostaa itselleni uuden jopon, Joposhopista, netistä, ja tota, no tästä on, mä voin ehkä nostella tätä, tämmönen perus musta jopo, tässä vielä polkimiin kiinnitetty, koska mä bongasin, että sieltä nettisivulta pystyy ostamaan niinku erilaisia, eri värisiä noita osia tohon. Meitsihän sit tilas boksin täynnä kaikki eri värisiä osia, ja mä tuunaan nyt itselleni mun semmosen mieluisen jopon tossa. Lähdetään vaan availe, mitä täällä on. Mulla nyt on saksii, niin löytyy sahat kuitenkin tosta. Koko mustat renkaat, tossa on nyt tommonen pieni niinku valkoinen sisennys. Punaiset lokasuojat, punaisen, onks tää nyt etutarakka? Punaisen ton, mikä nauha tulee siihen pakkarille. Punaiset, noi kettingit. Tässä on mun tuninkin jopo. Meitsille ihan perus musta riittänyt, niin mä menin tässä tämmösen. Mikä tää vois olla? Punainen paholainen. Tunnatkaa niistä on semmonen omanlainen, oma tyylinen, mistä dikkaatte. Käykää tsekkaa sieltä osoitteessa teillekin osat. Mä lähden ajelemaan.